Tutkimuksessani selvitän sitä, miksi jollekin lapselle tulee synnynnäinen sydänvika. Tutkimme paitsi genetiikkaa, myös äidin raskausaikana esiintyviä riskitekijöitä. Tällaisia ovat esimerkiksi äidin diabetes ja tietyt aineenvaihduntasairaudet sekä äidin käyttämät lääkitykset. Lääkäriksi valmistuttuani aloitin lastentauteihin erikoistumisen ja hyvin varhaisessa vaiheessa erikoistumista kiinnostuin sydänsairauksista ja genetiikasta. Koska synnynnäisten sydänvikojen genetiikasta tiedettiin tuolloin varsin vähän, muodostui siitä tutkimusaiheeni. Synnynnäiset sydänviat ovat sydämen rakennepoikkeamia. Esimerkiksi sydämessä voi olla reikä kahden rakenteen välillä tai sydämen verisuonet voivat lähteä poikkeavasti. Niitä esiintyy noin 1% väestöstä ja ne ovat yleisin vastasyntyneillä todettu rakennepoikkeama. Olemme keränneet tutkimusta varten Suomesta 200 lapsipotilaan tutkimuskohortin. Tutkimuksessa etsimme synnynnäisille sydänvioille altistavia geenejä. Tutkimuksemme on monelta osin vielä alkuvaiheessa, mutta jo tässä vaiheessa olemme löytäneet merkittävää uutta tietoa synnynnäisten sydänvikojen periytyvyydestä suomalaisväestössä. Lähdin vuonna 2015 Stanfordin yliopistoon tekemään postdoc-tutkimusta synnynnäisten sydänvikojen genetiikasta. Sana tutkimuksestani lähti leviämään potilaiden keskuudessa, ja perheet halusivat osallistua tutkimukseen, vaikkei tutkimustuloksista olisikaan juuri heidän lapselleen hyötyä. Uskon myös, että tutkimukseni tuo perheelle mielenrauhaa siitä, että sydänvika on kehittynyt heistä riippumattomista syistä. Stanfordissa ollessani ymmärrys lisääntyi myös siitä, kuinka hyvä tutkimusympäristö Suomi on terveydenhuollon tutkijalle. Kansalliset terveydenhuollon rekisterimme ovat ainutlaatuisia koko maailmassa, ja kyseisten rekisterien tutkimusarvo tunnettiin myös ulkomailla. Tutkimusidea syntyi oman äitiyslomani aikana. Tuolloin minulla oli hyvin aikaa perehtyä uuteen tutkimusaiheeseen. Tutkimustuloksiamme voidaan käyttää hyödyksi erityisesti riskiperheiden perinnöllisyysneuvonnassa. Lisäksi tunnistamalla äidin raskauden aikaisia riskitekijöitä synnynnäiselle sydänvialle voimme hyödyntää näitä äitien elintapaneuvonnassa jo raskauden suunnitteluvaiheessa. Kansainvälisyydellä on erittäin suuri merkitys tutkijanuran kannaltani. Olen päässyt näkemään, miten huippuyliopistossa tehdään tutkimusta. Siellä esimerkiksi Nobel-palkittujen luennot olivat osa arkipäivää. Ulkomaan tutkimusjaksoni aikana huomasin, että minä pieni ihminen pärjään siellä. Suomen Akatemialta saamallani rahoituksella on ollut iso merkitys tutkijanurani kannalta.